hellomärei jokaiselle. Joo, se olisi viikonloppu alkaa ja jos huomenna harjoittelisi vielä tuohon läheisten päivätään settiin. Yhden kaverin muistata esitän yhden kappaleen oman tekemäni. Kuitenkin se kaveri oli mulle erittäin tärkeää, että saa nimeä en julkaise enkä mitään. Sanoin, että se on kaveri. Helvetin tärkeä, sellainen. Mutta joo, tosissaan viikonloppu ja ei sen kummemmin ole suunnitelmia mitä tehdään. Täytyy kyllä vaihtua elokuuksikin ja tänne mennään eteenpäin, saa mummo lumessa. Mutta ei kun hellomärei ja palataan.